Riskulle 50 sekuntia. Ja se on todella paljon näissä oloissa. Minna Järvenpää jää jo lähes minuutin ja muut sitten sitäkin enemmän. Seuraavana onkin mielenkiintoinen miesten 12 kilometriä ja tässähän odotetaan etukäteen kahden juoksijan kovaa kamppailua voitosta ja hehän ovat numero 1 Jussi Utriainen, joka puolustaa mestaruutta ja sitten numero 5 juokseva Pasi Mattila, joka voitti maantiejuoksun Suomen mestaruuden tässä keväällä. Siinä numero 4 Toni Paunonen, jolla on oma sanansa sanottavana, kuten myöskin viimevuotisella kolmosella Ville Hautalalla. Viimevuotiset 10 parasta ovat numeroitu asianmukaisin numeroin, siis numerolla 1 viime vuosi Jussi Utriainen ja edelleen. Viime vuoden kärki kymmeniköstä on poissa Santtu Mäkinen, joka punkteerattiin ja ei uskalla tänään vielä sitten lähteä tänne rankkoihin maastoihin juoksemaan, joten Santtu Mäkinen ainoa merkittävä poisjäänti tästä kilpailusta. Sitten kannattaa huomioida myöskin numero 42, Mikko Virta, Maarian Mahti. Hän keväällä puolimaratonilla nappasi komeasti kakkostilan, joten häntä kannattaa pitää kyllä kilpailu kestäessä silmällä. Samoin siellä on mukana numero 60. Siinä on 30 kaveria. 7. Kamppailemassa Suomen mestaruudesta ja muista mitaleista sekä joukkuepitaleista. Numero kuuluu Jari Matin Laurille, joka voi olla myöskin yllätyshahmo tässä kilpailussa. 67 Jari Matin Lauri. Häntä on totuttu näkemään yleensä lyhyemmillä matkoilla. Tässä numero 44 meni häntäpään valvojien joukossa tässä vaiheessa Jukka Vähävahe, jolla on pitkä juoksuura. Hän on juoksemassa kuitenkin täällä Maria Mahdin joukkueessa. Tässähän juostaan siis joukkuekilpailua myöskin näiden henkilökohtaisten kilpailujen ohessa. Kolmen parhaan, siis seuran parhaan juoksijan sijaluku lasketaan yhteen ja siitä saadaan sitten tämä joukkueen suoritus kasaan. Siellä numero 42 tällä hetkellä keulassa. Tämä numero kuuluu juuri Mikko Virralle. Napannut kärkipaikan 67 siis Jari Matin Lauri siinä vasemmalla. Numero 4 Toni Paunonen, sitten 1 Jussi Utriainen, 5 Pasi Mattila, 3 Ville Hautala, sitten numero 6 Heikki Laine, numero 9 menee siinä Tuomo, hän oli Yrjö Pesonen ja numero 8 oli Tuomo Keskiojala, joten kyllä tässä ihan nämä kärkinimet alusta asti vauhtia pitävät. Numero 35 kuuluu Risto Oinoselle Saarijärven pullistuksesta, mutta Mikko Virta vauhdittaa ainakin alku kilometreillä tätä juoksua. Numero 50 tulee siellä ihan kärkiryhmässä, hänkin on ennakkosuosikkeihin voidaan lukea yllätysnimiin Anssi Raittila, Viipurin urheilijat. Hän nimittäin oli puolimaratonin SM-kisassa 4. Voi olla yllätyskortti tässä juoksussa. Kaiken kaikkiaan etukäteen kuitenkin uskotaan, että Jussi Utriainen ja Pasi Mattila taistelisivat kaikkein kiivaimmin voitosta, mutta jo alkusadolla metreillä Mikko Virta on osoittanut, että hän haluaa olla myöskin kärkikamppailussa ehdottomasti mukana. Ja tässähän tämän radan luonteeseen kuuluu se, että on paljon myöskin myötäleitä, joita pitää osata juosta. Kärkiryhmä oli säilynyt tässä aivan entisellään, kun lähdetään sitten ensimmäiseen kovaan nousuun. Tai itse asiassa tämä on jo toinen kova nousu tällä radalla. Pitkä loivahko nousu, mutta erittäin hyytävä nousu juoksijoille ja se pitää nousta 6 kertaa. No niin, tässä on sitten jo 6 juoksijan ryhmä irti, kun on kohta juostu 3 kilometriä. Ja selvästi 6 juoksijaa muista erossa. Ihan selkeä ryhmäjako on tullut. Ja tuo 6 ryhmä on Jussi Utriainen, Ville Hautala, Pasi Mattila, Mikko Virta on siinä. Sitten siellä on Jari Matin Lauri tässä ryhmässä mukana ja myöskin Toni Paunonen. Tämä porukka on
karannut muilta. Tällä kertaa nyt on Mattila vetovuorossa, Matin Lauri sitten Virta. Seuraavana juoksevat Paunonen, Utriainen ja perää pitää nyt Ville Hautala tässä porukassa. Ja takaa tulevaa ryhmää johtaa Helsingin kisaveikkojen Pekka Rantakari, mutta eroa on tullut selkeästi kuuden kärkiryhmään. Helposti vielä ainakin Jari Matin Laurikin kestää siinä vauhdissa mukana. Hänethän on totuttu yleensä näkemään mailerina. Nuori juoksija, joka vielä viime vuonna nappasi 22-vuotiaiden maastomestaruuden. Tämä kärkiryhmä lähestyy siellä kääntöpaikkaa ja tässä sitten suurjuoksija Lasse Virén seuraa kilpailun kehittymistä. Saman aikaan voidaan kertoa, että miesten 17-vuotiaiden joukkueen kilpailu voitti Liedon Parma. Joukkueella Henrik Mattila, Lauri Mattila, Tuomas Jokinen, IF Femman oli toinen ja Suolahden Urho siinä sarjassa kolmas. Ja siellä näkyi taustalla Rantakarin vetämä ryhmä, mutta tämä kuuden joukko nyt Mikko Virran vetovuorolla, Toni Paunonen numero 4 siinä vieressä, jatkaa taivalta aivan yhdessä, mitään ratkaisuja vielä ei ole syntynyt. Ja täällä tulee tämä takaajava ryhmä, jota vetää piskuinen Pekka Rantakari. Siellä vasemmalla numero 27, hän on veli-Matti Ranta. Ja sitten numero 9, Yrjö Pesonen, paremminkin maratonarina tunnettu juoksija. Siinä on myöskin numero 37, Jaakko Kero, Turun Urheiluliitto. Numero 110 siinä, Petteri Muukkonen, Maaria Mahti. 48 menee siinä myöskin Hannu Niemelä, Oulun NMKY. Lähestytään puoli matkaa, 6 kilometriä ja edelleen kuusikko aivan yhdessä. Mitään eroja ei ole syntynyt. He juoksevat nyt täällä stadion alueella jo ja aivan yhtä jalkaa painetaan kuusi kärjessä. Jussi Utriainen, Ville Hautala, Pasi Mattila, Mikko Virta, Jari Matin Lauri ja Toni Paunonen. Tällä kertaa vetovuorossa Pasi Mattila. Mattilan takana tulee Jussi Utriainen, sitten Matin Lauri, Paunonen, Virta ja Ville Hautala nyt tämän kuusikon viimeisenä. Kärkikuusikko on repäissyt vakuuttavan eron jo seuraavaan ryhmään, jossa tulee sitten jo useampi juoksija. Tätä ryhmää vetää yhä edelleen numero 20 Pekka Rantakari, Helsingin kisaveikot. Siinä ryhmässä juoksee myöskin veli-Matti Ranta, numero 27. Ranta, joka on kerran voittanutkin tämän matkan SM-kisoissa vuonna 1995, oli vuonna 1996 toinen. Mutta nyt sitten puolimatkan väliajan nappaa nimiinsä Pasi Mattila, Jussi Utriainen toisena, Jari Matin Lauri kolmantena, Toni Paunonen neljäntenä, sitten Mikko Virta ja Ville Hautala. Ja sitten vielä tuo kakkosryhmä tähän väliaikapaikalle. Sieltä tullaan Rantakarin vetämänä. Rantakari on siis kilpailussa nyt seitsemäntenä. Hänen vierellään juoksee Jaakko Kero, numero 37. Numero 32 on Juha Nurminen, Lahden Ahkera. Numero 27 on juuri veli-Matti Ranta, Teivo Steijers Tampereelta. Numero 30 Juha Korhonen, Viipurin urheilijat. 56 meni siinä myöskin. Hän on Matti Haapala, Vaajakosken Kuohu. Ja kolmatta ryhmää johtaa numero 24, Jari Ikäheimonen, Shundeo, Idrottsförening, Siuntiosta. Kohta juostu jo 9 kilometriä. Ja kuinka ollakaan, kärkikuusikko edelleen kasassa. Välillä on vaikuttanut siltä, että Mikko Virta, numero 42, joka juoksee nyt kuusikon viimeisenä, olisi pienissä vaikeuksissa, mutta aina vain Virta on imennyt itsensä kiinni tähän ryhmään jälleen, joten mitään ratkaisuja ei ole vielä tapahtunut. Erittäin mielenkiintoinen miesten 12 kilometrin kilpailu meneillään. Siis kärkikuusikossa juoksevat Jussi Utriainen, Ville Hautala, Pasi Mattila, Mikko Virta, Jari Matin Lauri ja Toni Paunonen. Viime vuoden mestari, siis Jussi Utriainen,
Viime vuoden kakkonen Santtu Mäkinen ei ole nyt mukana, mutta sen sijaan Ville Hautala viime vuoden kolmonen, Toni Paunonen viime vuoden nelonen, Pasi Mattila viime vuoden viitonen ovat mukana ja taistelevat kaikki nyt tiukasti Suomen mestaruudesta vuosimallia 2001. Alamäessä Jussi Utriainen juoksee kyllä hyvin. Hän on aina siirtynyt tässä Alamäessä kärkeen. Toni Paunonen juoksee nyt toisena, Matin Lauri sitten siinä kolmantena, Pasi Mattila neljäntenä, Ville Hautala viidentenä. Ja Alamäessä yleensä pakkaa Mikko Virta hieman jäämään muutaman askeleen verran. Ja sitten tasaisella ottaa jälleen ryhmän kiinni. Ja nyt sen verran ratkaisun makua, että siellä kevyesti tuntuu irtoavan Jussi Utriainen muista. Tuon Alamäen jälkeen hän on selvästi tiivistänyt tahtia ja tuntuu, että kukaan muu ei pysty häntä seuraamaan. Hetkessä on tullut eroa, 10 metriä ja ero kasvaa koko ajan. Pasi Mattila juoksee nyt toisena, Matin Lauri kolmantena, Paunonen neljäntenä, Hautala viidentenä, Virta kuudentena. Näinkö on, ettei kukaan pysty Jussi Utriaisen kevyeen irtiottoon vastaamaan? Ei pysty. Siltä vaikuttaa. Utriainen kapuaa kohti nousua ja eroa on syntynyt tosiaan hetkessä 10 metriä. Pasi Mattilan vetoavulla puuryhmä yrittää tavoittaa vielä karkulaista. Utriaisen selkeä irtiottoyritys. Se on ensimmäinen laatuaan tässä kilpailussa. Ja tuottaako se heti tuloksen? Siltä näyttää. Ja tässä tulee sitten kakkosryhmä, jota sitkeästi vetää Pekka Rantakari. Ja kakkosryhmässä on useita juoksijoita, kymmenkunta juoksijaa. Kakkosryhmän toisena numero 32, Juha Nurminen, Lahden Ahkera. Sitten 37, Jaakko Kero, Turun Urheiluliitto. Siellä on myöskin 17, Marko Vaittinen, Forssan Salama. Tässä ryhmässä numero 9. Maratonari Yrjö Pesonen juoksee tässä ryhmässä myöskin. Yrjö Pesonen, joka parhaimmillaan on ollut kolmas SM-maastoissa. Siis Pesosen numero 9. Mutta Rantakari on yleensä tätä ryhmää saanut ihan rauhassa vetää. Muilla ei kovin suuria vetohaluja ole ollut. Ja tämän ryhmän voittaja tulee todennäköisesti sitten maastojuoksun SM-kisojen seitsemänneksi. Petteri, mukavaa, hyvää. Numero 56, Matti Haapala, Vaajakosken Kuohu. Numero 30 vilahti siinä myöskin. Hän on Juha Korhonen, Viipurin urheilijat. Mutta kärki tulee tässä. Jussi Utriainen 30 metriä edellä Pasi Mattilaa ja Jari Matin Lauria, jotka näyttävät muotoutuvan nyt kakkosryhmäksi, taistelevat tiukimmin sitten kakkos- ja kolmos sijasta. Ville Hautala on seuraavana, sitten Mikko Virta ja Toni Paunonen joutuu antamaan periksi. Kierros on kuitenkin vielä juoksijoilla jäljellä, mutta aika varhaisessa vaiheessa sitten loppujen lopuksi Jussi Utriainen ratkaisunsa teki. Hymyssä suin hän on tätä juoksua eteenpäin vienyt. Ja helpolta se on näyttänyt sivusta katsellen. En tiedä sitten, onko se sitä. Joka tapauksessa Jussi Utriainen näyttää uusivan Suomen mestaruutensa. Lähtee viimeiselle kierrokselle selvässä johdossa. Pasi Mattila kakkosena, Jari Matin Lauri kolmantena, Ville Hautala neljäntenä, Mikko Virta viidentenä ja Toni Paunonen siellä numero 4 kuudentena tässä vaiheessa. Ja sitten kakkosryhmä on lähestymässä myöskin varvauskohtaa, eli lähdössä piakkoin viimeiselle kierrokselleen, mutta heiltä menee kyllä vielä aikaa ennen kuin he ovat lähdössä viimeiselle kierrokselle. Ja täällä ratkaistaan sitten mitalien kohtaloa. Siinä juoksee Ville Hautala, jolla on 3000 metrin esteistä 4 Suomen mestaruutta voitettuna. Ja hän on voittanut myös Suomen mestaruuden tällä matkalla vuonna 1998. Oli siis viime vuonna tämän matkan kolmas. Mutta Jussi Utriainen siellä metsän siimeksessä pitää selvästi kärkipaikkaa hallussaan. Pasi Mattila on varmistelevassa kakkostilansa. Sieltä tulee Jussi Utriainen ja muita ei sitten vielä edes näy. Sieltä tulee Pasi Mattila toisena ja Jari Matin Lauri sinnittelee kolmantena, mutta Ville Hautala on siinä tuntumassa neljäntenä. Sen sijaan Toni Paunonen ja Mikko Virta ovat hieman jääneet. Kohta lähestytään jo sitten 11 kilometrin kohtaa. Viimeinen kilometri alkaa sen jälkeen. Mutta mitalit tässä vielä ovat kyllä jaossa.
erot eivät ole Pasi Mattilasta Mikko Virtaan kyllä kovin isoja, eli tuollaisella hyvällä vauhdinjaolla täältä voidaan tulla vielä ihan mitalitaisteluun mukaan. Mutta Jussi Utriaista ei kyllä uhkaa kukaan, ja kyllä Pasi Mattilakin hyvän näköisesti tätä ylämäkeä juoksee, mutta sen sijaan Ville Hautala on siirtynyt kolmanneksi ohi Jari Matin Laurin. Viidentenä Toni Paunonen ja kuudentena Mikko Virta, joka on taivaltanut tässä pidemmän aikaa jo hieman tuskaisen näköisenä. Hän oli vuonna 1998 tässä kilpailussa neljäs ja oli puolimaratonin SM-kisoissa siis toinen, joten hyvää kevättä juoksee Mikko Virta. On ottamassa hyvän sijoituksen nyt myöskin SM-maratonilta. Mutta Utriaisen menolla ei kukaan voi tänään yhtään mitään. Hän juoksee nämä alamäet esimerkiksi todella lujaa. Lujempaa kuin kukaan muu uskaltaa juosta ne. Pasi Mattila tulee siinä toisena. Ville Hautala tummat lasit päässä kolmantena. Mutta Matin Lauri ei ole vielä antanut periksi. Sen sijaan täältä ei kyllä enää mitaleille ehditä. Toni Paunonen ja Mikko Virta ovat sen verran jäljessä, ettei heillä enää mitalitoiveita tässä kilpailussa ole. Jussi Utriaisen lähestyessä maalia voin kertoa sen, että naisten 22-vuotiaat joukkuekilpailun voitti Kokkolan Veikot. Joukkueella Suvi Myllymäki, Minna Järvenpää, Mari Järvenpää. Veikot oli aivan ylivoimainen ennen Lahden Ahkeraa ja Kankaanpään seudun Leiskua. Mutta tässä tulee miesten 12 kilometrin Suomen mestari Jussi Utriainen. Hän uusii viimevuotisen mestaruutensa. Se on varmaa kyllä jo nyt se. Ja Jussi Utriainen on jo vuosia sitten sanonut, hän on kuulunut tähän suomalaisten suurlupausten ryhmään, että maraton on loppujen lopuksi hänen paras matkansa. Ja hän pyrkii maratonilla hyvin vauhdikkaaseen menoon. Taisi silloin nuorena poikana sanoa, että tavoitteena on jopa maratonin maailmanennätysaika. Joka tapauksessa Jussi Utriainen voittaa tänään toistamiseen Suomen mestaruuden miesten 12 kilometrillä. Hyvin lupauksia antava juoksu. Hän suurin piirtein juoksenteli siinä muun ryhmän mukana, naureskeli mennessään tutuille ja otti sitten alamäen jälkeen pienen irtioton, ja se tuntuu purreen niin voimakkaasti, etteivät Pasi Mattila ja Ville Hautala eikä Jari Matin Lauri kykene enää Jussi Utriaista uhkaamaan. Toni Paunonen tulee täällä ja Mikko Virta roikkuu sitkeästi Paunosen takana. Kilpailun viides ja kuudes juoksija tulevat tässä. Kyllä kärki kuusikko tässä kilpailussa on musertavan ylivoimainen muuhun joukkoon nähden. Siitä ei pääse yhtään mihinkään. Ja jälleen näemme tehokasta alamäkijuoksua. Jussi Utriainen lähestyy stadion aluetta aivan ylivoimaisessa johdossa tällä hetkellä ennen Pasi Mattilaa. Muutama kilometri ennen maalia Jussi Utriainen teki oman ratkaisunsa ja se tehosi. Muut ovat jääneet kauas taakse. Vehkalahden Ruissalon Koivikon keskeltä sukeltaa Jussi Utriainen stadion alueelle. Selvässä johtoasemassa vielä tuollainen pieni tekomäki ja sitten takasuora edessä loppukaarre ja loppusuora ja urakka on takana 12 kilometriä juostuna. Helpon näköistä menoa. Sitten siellä tulee Pasi Mattila kakkosena. Eroa on ehkä 30 metriä edelleen. Ero ei ole siitä nyt viime aikoina miksikään muuttunut. Molemmat pitävät huolen siitä, että säilyttävät oman asemansa. Ja myöskin kolmostila on kyllä jo jaettu. Ville Hautala sen ottaa, vaikka Matin Lauri kuinka yrittää sinnitellä hänen takanaan. Hautala siis tänäänkin kolmas, kuten vuosi sitten. Tosin Matin Lauri kyllä näyttää ihan silmämääräisestikin nyt saavuttavan Ville Hautalaa. Eli otetaanpa sanoja hieman takaisin. Tässä saadaan vielä kolmasta sijasta kova kiritaistelu.